Joo. Ai, tulkaa tänne etupihalle, tähän ekan taloon. Ottakaa yksi tsuk-tsuki. Se joka sanoo viimeisenä oravan lihaksistoksi. Oho, orava... Ei, oravan lihaksisto. Oravan lihaksisto. No niin, timppa jää. No niin, hyvä. Yes. Oh. Mä näen Sanni juoksen. Säkä missä olet? Niin mullakin. Mä yritän... Aha, niin ja toi pitää pois. Toi pitää pois. Toi hyvä. Paloposti tosta. Fuck! Heke ei pääse. Mä en osaa hyppiä. Mä en osaa hyppiä. I don't täällä get the hops. Täällä on ihan selvästi joku. Mä haistan sen. Jaaniks, mä tuun sinne. Ai kato, onks toi pöpö? Vai timppa? Mikä? Pöpö timppa. Mä en tunne, te näytätte niin samalta, mä en halua rasista, mutta teillä on toi sama muijaskin, niin paitsi, teillä on toi sama muijaskin, niin paitsi sitten teillä on ihan eri vaatteet, tai sille vähän eri vaatteet. Kato sun äskeiseen piiloon. Huonoksi tehty meidän jäljiin. Toi näyttää siltä, että joku olisi silleen, hekin antais kyyteen jollekin. Teurasta. Tee vielä. Kaksi nyt saa kyytiä. Tahti nopeutu. Hetkinen, tuolla talon katolla. Minkä talon katolla? Ton ruskeen. Tuolla. Rasista. Oh, hello! Hei, tyyppi, täällä. Tuolla. Oh, fuck. Sanni, hello! No, Sanni! Yes. Hello! Oh, fuck, nyt sattuu. Timpo pääs tohon? Siinä pystyy hyppäämään, mä oon pari kertaa nähnyt. Mä hukkasin teidät. Mä en usko enää. Timpa, onks juoniks jäänyt? Joo, mä tapoisin. Niin. No sit mä seurastan. Mä roopesin okay, siirryin ihan sitä varoitossa, et jäät se roope? No! Et osu! Sä oot huono! Heippa! Täällä voiko? Täällä... Mikä tää labyrintin luona? This is me, Heidi Hall. This is America. Toukentu tupinu! Kuule, kenen toi on? Mä ajotan Jooniksen temppuja. Yes. No, Timppu, just loppu! Jooniks, mä oisin saanu sen. Niin, kiitos. Et ois saanu. Heikö, oot sä vieläkin ois siellä? Et ois. En. Mä olin ihan siin viereskin. Mä siirryin. Mihin se meni? Meni torniin, kellotorni. Okei. Okay. Rove, juokse! Joo. Run. Run like a wind. Fuck! Mä otin fallin, mut mä en kuollu. Yes! Harmi kun erhaat se, täällä, niin voi tuo katsomaan karveeseen perisenä. No niin, Heike, kummas puolella sä oot? Etelä vai pohjoispuolella? Ehkä tii. Mä näen pohjoispuolella. Itse asiassa mä voisin lähteä liikkumaan. Tää on vähän liian OP-ta tähän. Missä muualla voisi olla karvaisia perseet? Täällä on joka paikassa. Hei, joku juoksee sen keskellä. Moi, onko se Roope siellä? Oha se. Oh, voi, terve. Mitä mies? Missä sä? Tykät sä mun karvaisista perseistä siinä, Erse? No. Mä annan tälle vinkin. Mä en oo välttämättä maan tasolla. Tää nyt kuulette, kun mä hevitän. Tuo maalla tässä. Mä en tiedä missä on. Ei, mä en osu siihen tästä! Apu! Missä se on? Joo, se oli siellä, missä mä ajattelin. Niin. Missä nyt te? Apu vaan. Run like hell! Siis kun mä olin vaan siinä takana, mä en pystynyt lyömään sinne, kun olin pieni rakone. Fuck! Oh dear Jesus. Missä se on? Jääkö se uutukuja? Ette jumalauta nyt kaikki tullu tähän. Onks täs koko porukka? Voi perse. Ja mennään kaikki samaan piin. Kossa tuu säkin. Missä sä? Mistä ootte? Älkää nyt jumalauta tulko kaikki siihen. Kossu. Ai ei. Joo, mennään tänne. Ei. Se ei ikinä pääse tänne. Tää oli... Miten ne pystytte parkkoudat tänne? Oh fuck, mä näen sen tuolla, oh shit. Mä en näe sitä. Hold still. Stay put, soldier. Oh fuck. Don't you dare the fucking move. Hetkinen, onks timppa? Sä oot ihan oh shit. Run! Ei. Miksi mä voin hakata? Mä en pysty hakkaa timppa. Puske läpi, ei voi hakkaa. Moro. Se ei ainakaan päässy. Okei. Rajoniks. Rajoniks. Näiksä.
Joneks, tiukka vasen. Oho! Ei! Miks sulla on tolla? Mene sinne, mene sinne, mene sinne! Eikö mene sinne? Oisit mennyt sinne? Yes! Sinne kiinni. Tässä puskassa on joku nyt ulos täältä. Se on Hege. Hege, sitä liit. Hege ei lähtenyt ikinä. Mä oon jäänyt. Pöpö. Minne Sanni meni? Ei jumalauta! Se on tässä samassa talossa, missä mä oon luultavasti. Ei, sanaa kyllä. Ei! Sinne menit sitten. Rekat! Vittu! Jaaniks kusi? Ootu. Hyvä joo, neiks? Tolleen just. Pääsit just mun yli. Ai! Kassu! Oh fuck. Et sä osu. Sä oot niin huono. Oot sä missä? Kuka tää oli? Kuka oli jäänyt? Murokuppi, kuppamuro. Miekin on jäänyt. Missä on? Tuu tähän lohikäärme alle. Fuck! Sä tippu. Ah, noni. No! Timppa! Älä nyt. Apuva! Ei paska! Menikö se alas? Meni ylös. Ei se pääse minne. Miten sä näit mut? No, voi Sanni! Hei! Miten sä timppan? Eikö toi pöpö näit mut? Ei hitto, kun mä näin. Ai kuin mä näin. Niin, mitä sä tiedät? Nyt. No mä olin sun perässäs koko ajan. No miten? Eli pois kaikki nyt vai? Ei. Ai Robover hengis vai? Niin ja timppa. Ei lähdy helvetti suoraan tänne alakertaan. Ai mitä? Timppa on vielä hengissä, eikö se? Ei kun Timppakin tippu äsken. Aa. No mä tipuin. Oot ei mutta Hege. Timppa on kuollut. Aa joo. Hege kuoli eka. Tuonne no meni hei, joku. Se on täällä jossain. No, vittu aina Joonis löytää mut. Eikö se täällä? Aa, niin se on täällä vessun takana. Joo. Vitti. Kato. Mä tulin tästä. Mä näin Kossu just on tässä oven vieressä. Tietenkin. Niinku jos se Joonis ei ollu, mä olisin niin päässyt karkuun, kun Hege ei niinku enää. Jäänkö mä? Monen sä lasket? 30. Mä haluun nähdä. Mä haluun testää Sannia älykkyyttä. Koska mä oon sellaisessa piilossa, että se ei voi olla näkemättä. Ei niistä asiat, miksikään muutuu. Tänne päin, missä mä oon. Ei se, että meillä oli hetkemme. Pitäisikö muukin sanoa, että mä näin paljon karvat niin päin? Eikä se, että meillä oli retkemme. Mä tuli kylmästi, kun pitää selkä. Se eteenpäin työntää, älä siis pelkää. Älä huoli, sillä meillä oli hetkemme. Vaaap! Nelo! Kossu kato alemmas. Oho! Vois testaa tota joku. Eikö Jooni, vois mä... Jooni, mikä on sun pläni? Mulla on Jooniks tämmönen. Hei, joku juosi tuosta äsken. Terve, kuka olit? Onks sulla yks enää? Mulla on kaksi. Mulla on kolme. Mä näen paljon karvasia perseitä. Niin mäkin näen. Paljon karvasia perseitä. Karvaisia peppoja. Mitä sä näet? Miten helvetissä? Ja miten Jooniks pääsee tosta noin? Täällä baarin luona. Mikä tää on? Aiku, mikä kioski? Kioski, baari. Miten sä Sanni näit? No kun mä muistan, kun mä ite menin tohon piiloon. Tietenkin Sanni on mennyt sen piiloon, goddammit. Oi jäädä. Noniin, jää vaan. Kuka siis on? Jooniks. Okei. Eli Joonis ehti. Oh Hege, mä näen sut. Hei Joonis, mä näen sut. Mistä sä näet mut? Mä näen sut. Noniin. Missä sä olet? Mä näen sut. Kauvimmas Joonis. Miten sä näet mut? Oletan, onks Timppa? Mä näen Timppa! Oikeesti, mitä vittua? Varmaan haluan tolla. Hei, nyt mä näen Jooniksin. Juokse. Etkönen, missä sä oot, Kossu? En missään enää. Ketä se johtaa? Jopa mua. Pöppö. Niin sä olit Pöppö eikä Timppa. Ei! Miten sä Roope näet mut? Mä näen. Missä sä olet? Missä sä olet? Näet sä nyt mut? Joo. Missä tuossa sä olet? Missäs niitä siis oli? Näetkö sä mun selän vai näet sä mun... Joo mä näen sitä. Mä näen sitä. Etupuolen. Mulla on sun oikee kenkä. Jooniks sä juokset mun ohi äsken. Mä näen sitä.
Hei, palauta se. No mä katson sen oikein kenkä takaisin. Eikä! Mä näin tuolla kauemmaa kuin jalat. Oh shit, tullaan. Meikä lähtee nyt. Heippa Hyke, oli kiva nähdä. No kun en mä tiedä edelleenkään missä sä olet. Mä oon täällä missä sä olet. Ei huomannu mua. Yes. Nyt juoksen pois, Yes. No se aika likainen paikka missä Hyke oli. No, reka alla. Se on kuitenkin täällä jossain paskahuussissa vilti. Semmoinen pitäis mennä varmaan peseytymään, mutta kun ei pysty, kun tää on niin huono paikka. Kello löi jo varttia vaille 9. Hege nukkumaan. Niin just. Kohta mä tuulen ja potkasen kiiveksille vaan. Mitä Timppa tekee? Aijaa. Timppa kuolee naurulta. Missä Timppa oot? Vittu toi nauru. Aitoa iloa. Käveliks joku sun ohi? Käveliks Hege sun ohi? Aatot sinä. Voi vittu. Mitä? Mitä kävi? Mä ei olla kerrossa ollut ketään. Tuossa puskan vieressä käveli yksi tyyppi aika lähellä. Olit sä sen sinisen talon puskan takana? Oliks sä? Oliks sä siinä? Joo. Voi vitun kukkomuro oikeesti. Ai Hege, sä tota... Mä aloin kuuntelee sun askeli, mä luulen, että joku alkoi juoksemaan. No niin, mäkin kuuntelin sun askelia. Lol. Kuunneltiin vaan toista askelia tuolla talossa. Toi on pakko klippa. Mä oon semmosessa vessajutussa. Ootsä Raape vaihtellut niin, paikkaa, siis se kello niin, joku nokoksin vai? Mä oon ollut koko matsi samassa paikassa. Ootsä ylhäällä vai alhaalla? Mä oon maan tasalla. Mä oon lohikäärmen vierestä. Lohikäärmeen vierestä? Jooniks mä olin tuolla koko aika. Ja Hege juoksi mun... sitä kattoo ympäri polkuja. Siis olit tässä koko ajan? Mä olin koko ajan siinä, ja Hege juoksi missä ympäri. Aloitko sä nauraa siis silloin, missä? Kun Hege meni sun ohi? Joo. Siis oli katolla. Hege, siis missä? Siis katolla? Siis tänne on katolla. Sen... Minkä talon katolla? Ja Kossu, ootko nyt pohjoispuolella vai? Mä oon eteläpuolella. Mä oon semmosessa, mikä kuuluu niinku vessaan. Hyvin mulle tuli ihan paha olo, kun mä eksyin. Vittu, hei, nyt mä jäin jumiin. Mä tiedän, missä on vessoja aika paljon. Hei, nyt vittu mä pääsin jäädä, kiitos. Mä kävin kattoo sieltä, mutta ei se ollut siellä. Mä sanon, jossakin vaiheessa kaikki teistä on kävellyt mun ohi. Silleen niinku ei kovin läheltä, mut niinku aika läheltä. Wait a minute. Hetkinen. Joo! Vittu, mä en päässyt liikkeelle. Mä näin sut koko ajan, mä vaan hämäsin. Siis missä se oli? Joo. Oliko tässä päätalo? Oliko tässä päätalossa? Mä olin bensa-aseman kylpyammes. Jooniks kävi tsekkaa sen kaapin kerran ja veti ihan siitä vielä. Jooniks sä kävelit tästä ikkuna ohi, tästä näin. Sä kävelit tästä ohi, sä et nähnyt mua, kun tästä just ei näe mua. Kaksi tiedä.